No, tähän mennessä tässä meidän etanolivesitislausesimerkissä ollaan määritelty tämä simulointi, eli määritelty komponentit, termodynaaminen malli. Ensin laskettiin tämä ideaalisena ja sen jälkeen tällä Wilsonin mallilla, joka on huomattavasti realistisempi. Määriteltiin myös kolonni, sen toiminta ja sitten on ajettu se. Tällä realistisemmalla termodynaamisella mallilla tämä ei tällä isommalla palautussuhteella nyt sitten konvergoitunutkaan tämä malli. Eli täältä nähdään, että malli ei ratkennut, eli ei saatu ainakaan tässä näillä iterointikierroksilla, mitä tässä oli annettu, niin ratkaisua aikaiseksi. Otetaan seuraavaksi, että mitähän tälle asialle voisi tehdä. Mutta ennen kuin lähdetään sattumanvaraisesti painelemaan tämän simulaattorin nappuloita tai muuttelemaan erilaisia lukuarvoja, arvailemaan, että mitä niille voisi tehdä, niin tarkastellaan tätä faasitasapainoa. Avataan täältä tämä Properties-välilehti ja sitten täältä ylhäältä nyt sitten tämä binary-täppä tuolla noin, eli nähdään siitä, että voidaan piirtää näitä tämän mallin ennustamia faasitasapainokäyriä, eli painetaan tosta. Katsotaan tästä nyt nämä olosuhteet, eli nämä voidaan piirtää esimerkiksi vakiopaineessa, eli tämä on nyt sitten lämpötila y-akselilla ja x-akselilla on sitten noi nesteen ja höyryn mooliosuudet, eli se piirtää sitten kupla- ja kastepistekäyrät. Täällä on sitten nämä komponentit, mille halutaan, montako pistettä ja muuta tällaista tietoa tästä, mutta nämä on yleensä aika hyviä. Eli ajetaan tuosta Run Analysis ja katsotaan, että minkä näköinen käyrä tuli. No nyt tässä on sitten piirretty nämä faasitasapainot tosiaan perustuen siihen valittuun malliin, eli tässä tapauksessa Wilsonin malliin ja siellä datapankissa oleviin vuorovaikutusparametreihin. Tässä tilanteessa voitaisiin vertailla näitä piirrettyjä käyriä myös koetuloksiin, jotta nähdään, että onko tämä ennuste niin kuin oikein, mutta tässä tapauksessa tämä systeemi on sen verran hyvin tunnettu, että oletetaan, että nämä nyt on aika hyviä. Tämä diagrammi nyt kertoo, siis täällä on y-akselilla lämpötila ja x-akselilla sitten mooliosuudet. Eli jos meillä on tasapainossa vaikkapa 90 celsiuksessa oleva neste ja höyry, niin tästä sitten saadaan toi pitoisuus, tässä tapauksessa toi nesteen pitoisuus, joka on vähän yli 5%, ja sitten täältä toiselta käyrältä saadaan se höyryn pitoisuus, joka on vähän alle 35%, eli höyryssä on enemmän etanolia kuin nesteessä. Ja täällä alemmissa pitoisuuksissa, eli kun nesteen pitoisuus on pieni, jolloin lämpötila on myös vielä korkeampi, niin tämä erotus on aika helppoa, eli nämä käyrät on kaukana toisistaan. Höyryn pitoisuus on paljon korkeampi kuin nesteen pitoisuus. Sitten kun nesteen etanolipitoisuus kasvaa, eli tässä käyrässä mennään alaspäin, mutta tislauskolonnissa ylöspäin, sillä kolonnin yläosassahan on kylmempää, niin nämä pitoisuudet lähestyy toisiaan, ja sitten täällä alueella, täällä oikeassa reunassa, niin näitä ei enää saakaan erilleen, vaan nesteen ja höyryn pitoisuudet on samat, ja täällä on sitten tämä atseotropipiste, jonka yli tällä tislauksella ei näissä olosuhteissa päästä. Tämän lisäksi voidaan piirtää vielä YX-diagrammi, eli mennään tänne takaisin ja pyydetään sitten muita diagrammeja, eli tässä tapauksessa täältä YX piirretään tää tästä samasta tilanteesta, eli tässä on nyt vakiopaineessa YX-diagrammi, ja tämä on ehkä se, mikä yleisemmin näistä vielä piirretään, eli tässä on nesteen mooliosuus x-akselilla ja höyryn mooliosuus y-akselilla. Jos nesteen mooliosuus on pieni, niin höyryn pitoisuus on paljon suurempi kuin nesteen pitoisuus. Ja sitten kun nesteen pitoisuus kasvaa, niin täällä näkyy sitten tämä atseotrooppi. Eli huomataan, että täällä on atseotrooppi, tämä on epäideaalinen systeemi, jolloin sitten voidaan yrittää käyttää tätä tietoa hyväksi myös valitsemalla sopiva konvergenssimenetelmä. Avataan uudelleen tämä simulation, kolonnimalli, täältä specifications, ja nyt sitten valitaan täältä konvergenssiksi. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja, niin valitaan tämä strongly non-ideal liquid, eli
tämä muuttaa vähän sitä algoritmia, jolla niitä samoja yhtälöitä yritetään sitten ratkaista, eli ainetaseita, energiataseita ja faasitasapainoa. Mennään uudestaan tänne, resetoidaan tämä simulointi ja ajetaan se. Yes, nyt se ratkesi. Eli saatiin tulokset aikaiseksi, ei ole punaisia täppiä täällä missään ja tämä on konvergoitunut. Katsotaan seuraavaksi profiileita, eli taas näitä pitoisuusprofiileita. Ja nyt huomataan, että tällä isommalla palautussuhteella, mitä tuossa vähän muutettiin aikaisemmin, niin tämä kolonin yläosa käytännössä puhdistaa tätä etanolia yhä puhtaammaksi. Eli täällä alaosassa saadaan nopeasti se melko puhtaaksi, mutta sitten kun lähestytään sitä atseotrooppia, niin siihen tarvitaan paljon pohjaa. Tämä pikkuhiljaa kasvaa tämä pitoisuus jatkuvasti kohti tota huippua. Katsotaan vielä toi Stream Results-kohta. Ja nyt nähdään tässä näin, että tisleessä jos katsotaan nyt tätä tilavuusosuutta, niin tisleessä on jo melkein 95 tilavuusprosenttia etanolia. Eli ollaan jo hyvin lähellä sitä atseotrooppipistettä. Ja kovin paljon paremmaksi tätä ei tällä konfiguraatiolla edes pääsisi. Eli ei hirveän paljon enää pitemmälle, hirveän paljon puhtaammaksi etanolia tuolta saada. Okei, eli tässä on nyt tämä ensimmäinen meidän esimerkki käyty läpi, eli ollaan saatu tämmöinen järkevä esimerkki etanolin ja veden tislauksesta ratkaistua tällä Aspenilla, realistisella termodynamisella mallilla ja tämmöisellä yhdellä mahdollisella tislauskolonnilla. Katsotaan seuraavassa osassa sitten enemmän tätä kolonnin mitoitusta ja sitä, että miten tämmöisiä suunnitteluspesifikaatioita voidaan määritellä.